Teidän reissulla sattui ja tapahtui ja mennään nyt tähän sattumiseen. Mika, sua ammuttiin jossain vaiheessa ja vieläkään tämä asia ei ole ihan loppuun käsitelty. Joo, se oli itse asiassa, oltiin lähes Las Vegasiin Los Angelesista. Me asuttiin semmoisella vähän huonomaineisella alueella muiden mielestä. Meidän mielestä se nyt näytti ihan, sillai, niin kuin, ihan hyvältä, mutta meille sanottiin, että niin kuin, mitä te siellä asutte, että kuolette sinne. No, tämä nyt ei nyt onneksi ihan tapahtunut näin, että olisi kuoltu sinne, mutta että yhtenä aamuna olisi lähdin hakemaan autoa, niin jotenkin siinä viereen kolahti silleen joku siihen aitaan. Sitten mä olin, kuulostipa aseelta. Siitä ajatukset meni niin kuin oikeasti varmaan niin kuin just täydellinen joku nanosekuntti, kun läjähti käteen, veret lens, no sitten juostaan kuin jossain elokuvassa. Ja tota, niin, sitten pääsin autoon sillä lailla huhhuh, että niin kuin käsi veressä ja muuta. Mulla ei mitään paperia, mulla on se Hertzin vuokrauskuitti, mutta eihän sitä voi käyttää, koska se menee laskutukseen. Ja totta, erittäin järkevästi ajateltu. Kuka ikinä on kirjanpitäjäsi, niin hän varmaan antaa sulle joulukukan. Nimenomaan. No, mutta se on se kuti edelleen täällä kädessä, ja totani, nyt se olisi sitten ensi vuonna käsikirurgin niin pakeille sitten meno. Siis sulla on se kuti edelleen siellä? Se on siis täällä. Okei. Okay. Joo. Okay. 7 viikkoa oltiin oltu reissussa, niin meitä harmitti Henkankaan enimmäkseen se, että osui vaan käteen. Joo, koska kyllä mäkin aloin miettiä just sitä, että kumpi se näistä oli. Että niin kuin. Me ollaan yhtä hengessä nyt kuin Mika siinä vaiheessa, kun juostu takaisin sinne kämpiin. Ai sä tulit sen. Asenne on rock. Radio Rock.